Terveisiä täältä Meltauksesta. Tien päällä ollaan vaaliauton kanssa ja tästä lähdössä Rovaniemelle. Käyn siellä Aviation Dayssä vielä pyörähtämässä, kuulostelemassa Finavia ja Finnairin kuulumisia ja tämän jälkeen sitten tapaamaan Metsähallituksen uutta pääjohtajaa Härmälää tuonne tiedekeskus Pilkkeeseen. Tässä on nyt ollut kaivosasiat eilisestä saakka tapetilla ja eilen saimme kuulla, että valtio on tehnyt päätöksen nyt tuosta Soklin tieyhteyden rahoittamisesta ja ratavaihtoehto on poistunut pöydältä ja nyt on päätetty sijoittaa 140 miljoonaa euroa tieyhteyksien parantamiseen ja aiotaan kuljettaa malmirikaste sieltä Soklista kuorma-autoilla tuonne Kemijärvelle, josta sitten edelleen junakuljetuksin eteenpäin. Tämä tarkoittaisi noin 70 000 kuorma-auton liikennettä siellä alueella vähintäänkin vuositasolla ja se on aivan huikea määrä. Se on todella huono ratkaisu ympäristön kannalta ja se vaikuttaa myös siihen kaivoksen käyttöikään sitä lyhentävästi. Olen sitä mieltä, että kyseessä oli todella lyhytnäköinen päätös valtiolta. Olisi kannattanut pohtia asia uudelleen ja katsoa sinne horisontin taakse. Tällä hetkellä se Soklin asia on ympäristöluvituksessa. Ja ympäristölupavaiheessa on kyllä syytä myös perkata nämä mahdolliset vaikutukset sen alueen vesitalouteen. Mikäli todetaan, että Soklin kaivoshankkeella voi olla vaikutuksia Nuorttijoen luontaiseen taimenkantaan tai sitten tähän meidän yhteiseen hankkeeseen, jolla pyrittäisiin palauttamaan lohi Kemi-Ounasjoen vesistöalueelle, niin Soklin kaivoshanketta ei missään nimessä tule toteuttaa. Ilmoitankin tässä siis julkisesti, että Lapin puolustaja ei ole Soklin kannalla tässä nyt esitetyssä muodossaan ja piste. Jos on kysyttävää asiasta, niin voi olla yhteyksissä. Palataan juttuun. Hei!